sieltä tulee vähän niin kuin Paavalin savu. Se oli siinä Mustan Pemarin viikakuvauksessa, että tulee niin kuin Paavalin savu vai Paavin, en muista. Jompi kumpi. Paavi, Paavali. Paavi, Paavin savu. Paavi valitaan aina, niin. kun se on valittu, niin tulee tämmöinen valkoinen. Aa, niin. Ai veitsi chain chain chain. Ei mikään vagina. Mutta tota, siis se on kesä alkanut ilmeisesti. Onko tämä eka kerta? Hetkinen, hetkinen. Oliko tässä vielä viime kerralla, kun me kävin oli, noin plexit Olihan noin plexit. Tota, nyt se on niinku kesä virallisesti openet on meillä ja sieltä tulee kepsukkia. Ja... nyt on kulkaa tilanne hyvin vakava se, että moi on muuten rikeä, tuossa on kapteeni suur Leuka. Moi. Kato, moro. Hei, onko ne video? Rike video. Oho. Se on mun channelille nyt. Mut tota... Tää on muuten vissi ensimmäinen video koko YouTuben historiassa, missä näkyy tää grillikatos ilman sitä perinteistä tiiligrilliä. Olikohan se jossain kulkuvaiheessa? Tää on muuten... Siis, siis mun täytyy nyt kyllä tunnustaa, että ota mie vähän zoomaan ulommas. Ota. Noni. Ai vitsi, rikejä zoomi. Mikä pari? <coughs> Ei mut ku on tää ykkös zoomi. Katoppa nyt. Mä no niin, sulla on ykkös zoomi. Ykkös zoomi. Ykkös zoomi, niin tämä on ihan liian tiukka, niin mä otan ah. 0,5 zoomin tähän. Näytä niin. mitä sulla on. Sulla on 0,5, ykkönen ja kolmonen. Niin, kakkonen on jäänyt välistä, mulla kun en kakkosta harrasta. 0.61 1 ja 2. Nii, kaksi. Meidän arrasta kakkosta. Niin, me harrasta kakkosta. No, niin, no niin, mutta tota, tosiaan tää on ehkä eka video tällä channelilla, missä tässä ei ole, tai missään channelilla, että tässä ei ole sitä hi hiilikri. Pitun hii. Tällä kanavalla ei harrasteta rumia sanoja, mutta voisin sanoa, että voi morjesta. Ja tässä ei ole siis sitä tiilikrilliä. Tiili niin tämä, on hyvin tilava, tämä on hyvin tilava. Ja katso mikä savu tulee Oho. Mikä on Otetaan tuosta pieni hatsi katsojillekin. Kyllä. Oh, oh. Tulisiko on sigarista hyvä? <tuh> Mut joo. Tää on tämmönen sulan pintaa. Pintahiivasta. Ja, pakko, vähän. pakko, heittää tähän Riken Channelille myös sellainen niinku... Siis tää viikonlopun teema, kaksi päivää kippua ja hyvää sapuskaa, grillaillaan, kikkaillaan, niin Siis näen on kapteenin syntteri Niin, totta. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Se on tosi vanha taas. Niin ole. Itse asiassa me on ikinä aikaisemmin ollut näin vanha vielä. No on jo ajatellut, että tämä saattaa olla mun loppuelämän ensimmäinen päivä. Niinpä. En. Mä on tosi hölmö, mutta me tajusin niin, vasta. Sen tiedin, kyllä. Mie tajusin vasta, että tätä voi pitää telineenä. Sitten rouva sanoi, rouva sanoi, että oi sulla on teline. Tai siis, että ai nytkö sieltä jusit? Tätä voi pitää telineenä, niin nyt mietin tästä suorassa lähetyksessä kuulee. suora lähetys. Tämä on epäsuora lähetys, vinoutuma. Niin... Vinoutuma? Arru. Siinä on, nyt ei tehdä kuva se ei ole limevetsi ensinkään. Tehdään pieni rommikoukki. Koska se olet muuten viimeksi litlin, tos, on ollut Lidlin sitä Freeway-kolaa? Ihan tämmöinen Siitä... henkilökohtainen kysymys. Jos, siis mulle vai? Niin, sulle, sulle. Siitä on kauan ja täytyy kyllä myöntää, että joskus tuossa taannoin, Siis varmaan joku vuosi, yli vuosi sitten join sellaisen kylmänä pikkupullon puolikkaan. Niin ei se kyllä ole hirveän häävi. Ei se pahaa kyllä ole, mutta ei se... Tuleeko koskaan ikävä niitä aikoja, kun meillä oli hyvin alkukantaista se meininki, että oli Freeway-kolaa ja Kaikkea mahdollisimman halpaa sitten. Joo, siis joskus siellä kouvalan aikoina, niin siellä oli karlensin lonkero. <laughs> mikä se oli se musta Carlensin lonkero, mikä maistui ihan maltaalle? Se oli joku outo, muistatko, se oli se ihan, ihan pikimustatylkki sellainen, hassun näkö. Ja mitä kaikkea meillä oli? Oli toi salmiakki viina yksi, mikä meni. Ja pieni, siis tosi pieni määrin, niin kuin sullekin siis isolle mieleen, niin aika pienellä pärjäsi. Äh. Niin se kaleranssi tosmaa. Kaleranssin sen tosma on hyvä tosma, mutta... Täällä on mikä sade. Ai että mikä kesäsade. Taasko sade. Ei saakeli. Kattokaa nyt. Se on muuten virallinen niin suurleva ja riken kuppipäivä, kun on, tulee vettä. Tällä, on, tällä viikolla on ollut 21, 22. To, äh, oli 24. 24, sitten heille oli 21 ja tänään on ujo 12. Ei täällä olla niinkään <lopuksi> Ei paha. Mutta Voit. tota ei siinä mitään, niin tää, Jaa. tää videoblogaus nyt päättyy tähän ja me aletaan nyt grillaamaan taas. Ensin siis syvää ja sit raipataan. ryypätään ja rypätään, mennään eteenpäin. Nukutaan välillä. Ja nukutaan. taas eteen. Terveisiä muuten. Tämä on erityistervehdys Timo Jutilalle. Siis hän on, hän on sun kanavan suurimpia katsoja. Niin. <lopuksi> Timo Jutila on mun suurimpia faneja, konella. jos hän tietäisi mun kanavasta. Mm. Kyllä. Nyt linkatkaa kaikki Timo Jutilalle mun kanavat, niin Moi. hän tulee meille. Moi!